Tervetuloa! Täällä on pelien vangit. Ja lähdetään Mörillä on nyt tehtävä, niin lähdetään Mörin tehtävään. Ja tämän keikan nimi on... Mikäs se on? Hälytinten vaientaminen. Tää on viimeinen keikka ennen operaatiota, eli maan lopussa on aina semmonen isompi keikka, missä niinku tavallaan lopetetaan se maa. Ja sit se tarina aina jatkuu siitä eteenpäin. Että tän jälkeen... Okei, Mary. Tuo hälytystormi voisi varoittaa Dimitriä keikan aikana. Niitä on täällä 3, ja mä haluan, että sä hoidat ne kaikki. Selvä. Tässä tarvitaan lihasmassaa. Mary, sä olet ainoa, joka pystyy tähän. Tömistele ottaaksesi tavarat ja heitä ne hälytystormiin. Onnea matkaan! Tarvitsen sitä! Tuntekaa vihani! Tää on itse asiassa semmonen aika tylsä keikka. Mä aina molemmat vältellään tätä. Mut sitä aina kuitenkin se joutuu tekemään. Tällainen keikka kyllä sitten tulee vielä toinenkin jossain vaiheessa tätä peliä. Että... Niin. Onneksi niitä on vaan 2. Ja tuli muistikatkos, ei muista mitä piti sanoa. Mutta siis näiden hälytinten lähellä on myös tällaiset lehtitelineet, että niitä voi useimmiten käyttää, jos ei tule mitään muita tavaroita tässä eteen. Noita vartioitakin kyllä voi sitten sinne heittää, että... Ja tässä kohdassa ei yleensä tule niitä taskulamppuvartioita, mutta joskus muistaakseni on käynyt silleen, että on myös tullut. Niinku, että ei ne kaikki kuulu tähän kohtaan. Niitä ei kyllä nyt näyttää kaupungillakaan, että kun kattelee, niin ei täällä näytä niitä kauheammin olevan. Ne on hävinnyt tästä. Mut joskus on siinä viimeisen hälyttimen kohdalla juossut sellainenkin. Mut se on niinku vaan se yksi kerta käynyt jotenkin silleen, että se peli on sekoillut jotakin. Et kun Möryn kaahan ei edes niitä pysty niitä taskuja käännellä, niin eipä niistä kauhean mitään hyötyä ole. Noin laukoilla ei mun tietääkseni pysty niinku pystyy. Mulla oli vaan semmonen muistikuva, että näitä ei pysty. Heittää ton hälyttimeen. Nyt se pystyikin. Okei, kamut! Palikat on paikoillaan! Aika toteuttaa iso keikka! Ensin Mary auttaa mua murtautumaan vesitorniin. Sieltä mä pystyn sammuttamaan aukion lähteen. Dimitri lähettää varmana korjaajan paikalle. Slide! Sitten sä näpistät huoltoauton avaimet siltä häiskältä ja annatte mulle ja Marylle. Me varastetaan rekka, kun sä kiipeät työkerhon riikinkukkokyltille. Kun sä olet asemissa, Mary ampuu auton vinssin sulle ja me vedetään se kyltti alas. Jos mun laskuni pitävät kutinsa, se repii aukon painokone huoneeseen. Sly painuu sisään, vie Clockwerkin pyrstösulat ja me otetaan livohkat. Se on aika usein noissa operaatioissa, että ei ne aina mene just silleen niin kuin Bentley ne suunnittelee. Mutta ei tässä sitten kai muuta kuin hei ja nähdään ensi kerralla. Operaation parissa. Eli nähdään.